Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Puhutaan analyytikko Mattias Arolan kanssa tällä videolla Investors Housesta sijoituskohteena. Tosiaan meiltä ilmestyi just äskettäin laaja raportti, jonka Mattias on kirjoittanut. Mä otan linkin itse laaja rapsaalle. Käydään pääkohdat siitä tällä videolla läpi. Mattias, Investors House on varmasti monelle kuulijalle tuttu firma, mutta kerrotaan kuitenkin, mitä se tekeekään rautalangasta vääntää. No ihan lyhyesti, niin siis Investors House on kiinteistöliiketoiminnan arvoketjussa toimiva yhtiö, jolla on siis sekä kiinteistösijoitustoimintaa että sitten tähän kiinteistöliiketoimintaan niin kuin vahvasti linkittyvää palveluliiketoimintaa. Eli heillä on omassa taseessaan siis sekä asuin- että toimitilakiinteistöjä ja sitten osakkuusyhtiösijoituksia. Ja sitten tuolla palvelusegmentissä niin heillä on rahastoliiketoimintaa ja sitten kiinteistövarallisuuden hoitoon liittyviä palveluita. Eli yhtiö pureutuu tuohon kiinteistömarkkinaan eri tasoihin käytännössä pohjasta huipulle niin sanotusti. No just näin, että siis se on tässä liiketoimintamallin keskiössä, että he toimii käytännössä kaikissa niin kuin keskeisillä osa-alueilla tuossa arvoketjussa, eli siis niin kuin kiinteistöön omistamisessa ja vuokrauksessa ja hankekehityksessä ja rakennuttamisessa ja sitten tuolla tosiaan rahastoliiketoiminnassa tarjoavat kiinteistörahastoja ja sitten myös osakerahastoja ja sitten sen lisäksi niin heillä on tosiaan tämä kiinteistövarallisuuden hoitoliiketoimintaa, eli tämä Investors House kiinteistövarallisuuden hoito Oy, mihin kuuluu siis asuntomanageerausta, sitten vuokrauspalveluita tämän OVV-frankkeriketjun kautta, ja sitten merkittävimpänä tämä maaliskuussa toteutettu Juholla yrityskauppa. Ja siis tämä Juhola on sitten keskittynyt tuossa niin kuin kiinteistömanageerauksessa vahvistunut toimitilapuoleen. Yhtiön nykyinen johto aloitti vuoden 2015 alussa, josta seuraavat pari vuotta sekä tulos kuin myös osakekurssi, joka heijasteli tätä hyvää tuloskehitystä, kehittyi vallan myönteisesti. Mutta sitten vuonna 2017 tehtiin tämä jo nyt epäonnistuneeksi todettu sijoitus Oravaan, tämä nykyinen Ovaro siis nimeltään, niin jonka jälkeen oman pääoman tuotto on laskenut, osakekurssi myrnynyt ja näin päin pois, niin mitä yhtiö kohtasi tässä Ovaro-sijoituksessaan ja onko nämä nyt jätetty taakkepäin? No, joo, tosiaan viime vuosina tosiaan tuo kehitys on hautautunut hyvin pitkälle tuon epäonnistuneen Ovaro-sijoituksen alle ja siis no, se nyt oli epäonnistunut ihan millä mittarilla katsottuna tahansa, että sitä ei voi kyllä silotella suuntaan tai toisessa, mutta siis ehkä keskeisimmät, miksi se osoittautui epäonnistuneeksi sijoitukseksi, niin oli se, että IH ei saavuttanut siinä vaihtotarjouksessa sellaista omistusosuutta, että he olisivat kyenneet fuusioimaan tuon Oravan itsensä ja saa yhdistämään yhtiöiden väliset hallinnot ja sitten hakemaan tätä kautta sitten niin kulusynergioita ja rahoitussynergioita. Sitten me pidetään mahdollisena myös, että toi Ovaron kiinteistöportfolion laatu on osoittautunut heikommaksi, mitä IH silloin vaihtotarjoushetkellä ajatteli. Ja tuohon, että onko jätetty taakse, niin siis on jätetty taakse, että siis yhtiöhän jako ja irtaantui Ovarosta vaiheittain tuossa 2019-2020 aikana useammassa osassa. Että siis osa näistä Ovaro-osakkeista jaettiin IH-osakkeomistajille ja sitten tietty omistus niin vaihdettiin tällaisen toimistokiinteistöön. Minkälainen strategia ja minkälaiset tavoitteet yhtiöllä on tällä hetkellä? No, IH julkaisi tuossa viime syksynä tällaisen kiinteistökumppanin nimeä kantavan strategian. Jos mennään sitten ihan siihen, mitä se käytännössä meidän mielestä tarkoittaa, niin siis yhtiöllä on tavoitteena tällä strategiakaudella, että jatkuvat tuotot muodostaisi kokonaistuotosta noin 60-90%. Tämä tarkoittaa meidän mielestä sitä, että yhtiö tulee vahvistamaan palveluliiketoimintaa ja sen rooli tulee kasvamaan. Ja oikeastaan tämä Juhola-kauppa, mikä toteutettiin alkuvuonna, niin alleviivaa tätä, että tämän myötä niin liikevaihdosta yli 50% tulee jatkossa tulla palveluliiketoiminnasta. Sitten muita keskeisiä painopisteillä tuossa strategiassa on meidän mielestämme se, että siis ihan oman taseen kiinteistösijoitusten rooli tulee pienenemään, eli pidetään todennäköisenä, että yhtiö tulee jatkossa myös strukturoimaan tuolta omasta taseesta noita kiinteistösijoituksia niin kuin joko kiinteistörahastoihin tai sitten tällaisiin joint venture-yhteissijoituksiin.
Ja kolmas sitten keskeinen osa-alue tuossa strategiassa on näiden mahdollisten kiinteistökehityshankkeiden aloittaminen, eli yhtiöllähän merkittävä tonttivarannot taseissaan, jotka voisi, josta merkittävämpi on tämä Tikkurilla asuntokehityskokonaisuus, ja nämä voisi mahdollistaa tuommoista ulosmyyntihinnoin karkeasti 60 miljoonaa euron kiinteistökehityshankkeet. Ja sitten toinen merkittävä potentiaali tuolla niin kuin kiinteistökehityspuolella on sitten tämä Kukkula-hanke, mistä hiljattain tiedotettiin. Mutta tämä Kukkula-osalta, niin sijoittaja on hyvä huomata, että siis tämä on sinänsä niin kuin hyvin pitkäkestoinen kehityshanke, ja siis jos toi Kukkula-hanke menee maaliin yhdessä tämän ostajakonsortion kanssa, niin tätä aluetta tullaan kehittämään todennäköisesti vielä tuolla 2030-luvun alkupuolelle asti. Että se on tosiaan pitkäaikainen. Ja sitten tuon hankekannan osalta niin, tuon niin kuin rakennuttamisen sijaan niin yhtiöllä on totta kai vaihtoehtona myös myydä nuo rakennusoikeudet ja pidetään sitä mahdollisena tuon Tikkurilan osalta. Että se Tikkurilan asuntokehityshanke tai se tontti on tällä hetkellä kaavoitusvaiheessa, ja jos toi kaava vahvistettaisiin, niin me ollaan arvioitu, että jos toi rakennusoikeus myytäisi, niin se voisi IHOlle tarjota merkittävän kertaluontoisen myyntivoiton, joka voisi tuloutua arvioilta tuossa niin vuonna 2022. Jos miettii sun lähivuosien ennusteiden kautta, niin miten sä näet tämän strategian toteutuksen? Ainakin jos katsoo noita rahastoja, niin ne tuntuu toimineen yhtä hyvin kuin märkä ruuti aseessa tällä hetkellä, tai siellä ei ollut niin hirveän lupaavia nuo aloitukset, mutta mistä muuten tulee sun tuloskasvuodotukset? Sä odotat kuitenkin ennätystulosta käytännössä parin vuoden päästä. No, jos aloitan noista kiinteistökehityshankkeista, niin me ei ollut niitä sisällytty ennusteisiin, koska no, rakentamispäätöksiä noista hankkeista ei ole tehty, että ne lähinnä niin kuin tarjoaa kuitenkin tiettyä selkänojaa niin kuin, noita, niin kuin pidemmän aikavälin kasvunäkymiä silmällä pitäen. Sitten mistä se meidän ennustamamme tulosparannus tulee, niin se tulee hyvin pitkälti tuolta palvelut-segmentistä ja sitten tästä Juholan tuomasta tuloskontribuutiosta, joka heijastuu siis täysimääräisesti yhtiön tuloslukuihin ensi vuodesta lähtien. Sitten palvelut-segmentissä niin tuon mainitsemassa rahastoliiketoiminnan osalta, niin me ollaan ennusteita leikattu tässä useaan otteeseen. Yhtiöllä oli tavoitteena kerätä 150 miljoonaa euroa tähän uuteen lainarahastoon, mutta tämä on mennyt ainakin toistaiseksi, niin siis jos en ihan penki alle, niin siis selvästi odotettua hitaammin tämä varainkeruu. Ja me ei olla sitä enää niin kuin ennusteisiin sisällytetty. Et siis tuon rahastoliiketoiminnan osalta palvelusegmentissä niin odotetaan tuon liikevaihdon pysyvä lähivuosina vakaana näiden nykyisten tuotteiden ansiolta ja sitten muiden liiketoimintojen, eli tämän kiinteistövarallisuuden hoidon ja sitten IPH-kampuksen tämän palveluliiketoiminnan osalta, niin otan tuosta maltillista tervettä orgaanista kasvua. Sitten kun puhutaan Investors Housesta, niin ei voi olla mainitsematta ääneen yhtiön suht lainausmerkeissä rikasta lähipiirikauppahistoriaa, jota käsiteltiin muuten Roastissa kanssa viime vuoden puolella. Viimeisimpänä tämä Ikaalisen kylpylän keikkaus, joka Roinne ja hänet hallituksen PI, siis Rautiainen, siirsi ns. Omasta taseesta niin yhtiön rahastoon ja sitä sitten on alaskirjattu sen jälkeen. Niin miten sä näet, että tämmöiset, vaikka suurin osa näistä lähipiirikaupoistakin olisi sinänsä ollut ihan ok, mutta kun eihän ulkopuolisilla ole mitään näkyvyyttä niihin, millä niin kuin kummalle puolelle se ikään kuin lopulta on hyvä diili, niin miten sä näet, että se vaikuttaa hyväksyttäviin arvostuskertoimiin tai sijoittajan mielikuviin yhtiöstä? Tai jopa konkreettisesti liiketoimintaa, jos miettii vaikka tuota rahastopuolta, niin luulisi, että on vaikka vaikea ammattimaiset sijoittajat kerätä rahaa, kun he tekevät aika tarkat tutkimusprosessit siitä, kenen kanssa tekee töitä, ja sitten jos yhtiö löytyy tämmöistä historiaa, niin se voi ehkä etännyttää joitain potentiaalisia kumppaneita. No, olet ihan oikeassa monilta osin, että siis totta kai ei toi selvä on, että siis läpinäkyvyys sijoittelen aihe on tosi huono, ja vaikka noin historiassa monet tällaista järjestelmät on ollutkin sinänsä niin kuin hyvin kannattavia, niin totta kai sijoittajan, ulkopuolinen sijoittaja siinä mielessä vähän niin kuin, ehkä ikävässä asemassa, että se siis
koska ne näkyvyys näihin on niin kuin tosi, tosi heikko, ja totta kai se herättää kysymyksiä sijoitteissa, ja siis voi totta kai vaikuttaa niin kuin yhtiölle niin kuin hyväksyttäviin arvostustasoihin, ja siis sijoittajien soveltamaan niin kuin tuottovaatimukseen ja tähän yleisen sijoittajakiinnostukseen. Että olet ihan oikeassa. Toi on myös tietyllä tosi ihan aiheellinen nosto toi esimerkiksi uusien tuotteiden kannalta toi niin kuin varainkeruu. Että siis varsinkin tulee instituutiomaailmassa, niin siis kun noi DD-prosessit on pitkiä ja laajoja, niin se on niin kuin ihan aiheellinen huoli, että sillä voi olla negatiivisia vaikutuksia tuohon varainkeruun ja tuohon rahastoyhtiön niin kasvunäkymiin. Sitten jos miettii osakkeen arvostusta, niin täytyy sanoa, että Investors House niin kuin koko luokkaansa nähden on harvinaisen monimutkainen, ja siinä on aika monta liikkuvaa osaa, ja se elää aika vikkelästi, niin miten sä katsot tämän yhtiön arvostusta? No joo, tämä on suhteellisen kompleksi kokonaisuus, että siis meidän mielestä tämä tulee lähestyä niin kuin osien summalaskelman kautta, jossa annetaan tälle yhtiön kiinteistöomaisuudelle oma arvo ja sitten tälle palveluliiketoiminnalle oma arvo. Ja kiinteistösijoitusten osalta niin me sovelletaan tuossa arvomäärityksen suoraan niin kuin tasearvoja. Me pidetään niitä niin kuin lähtökohtaisesti luotettavina sillä yhtiön historiassa noista niin kuin kiinteistömyynnistä saanut joko tasearvon mukaisen tai sitten niin kuin yli tasearvon arvoa vastaava hinnan pääsääntöisesti. Sitten se suurin kysymys tässä ehkä niin kuin arvomäärityksessä niin kuin meidän mielestä me kulminoituu tuohon palvelusegmenttiin, että minkälaisen hyväksyttävän niin kuin arvostustason sille haluaa antaa. Että, me ollaan sitä arvostusta lähestytty siis niin kuin asiantuntijaa niin kuin palveluyhtiöiden ja sitten kotipörssin varainhoitajaverrokkien arvostuskertomien kautta ja sitten toisella kassavirtamallin kautta. Ja me ollaan annettu sille palvelusegmentille niin kuin 15 miljoonaa euron arvo, ja tämä oikeastaan ollaan tässä sovellettu siis selvää alennusta tähän verrokkiryhmään, sillä no, se on meidän mielestä perusteltua se niin kuin selvä alennus verrokkeihin nähden ja verrokkeja korkeampi tuottovaatimus, koska no, tuon palvelusegmentin osalta esimerkiksi tuon rahastoyhtiön niin historialliset näytöt niin on tässä viime vuosina niin jäänyt aika kauas näistä varainhoitajaverrokeista, mitä muuten Saulin kanssa seurataan. Ja sitten toisella totta kai tuohon hyväksyttävän arvostukseen vaikuttaa sitten tuon palvelusegmentin verrokkeja pienempi koko jossain määrin. Sä jatkat lisäpuolella osakkeessa, minkä takia? No me nähdään, että siis ihan näiden osien arvon siis yksinkertaisesti nykykurssia korkeampia. No käypä arvon tämän hetken pörssikurssin yläpuolella, ja sen lisäksi niin sijoittaja saa tuohon päälle niin kasvavan 5% osinkotuoton lähivuosille, mikä on tässä niin kuin korkoympäristössä ja pörssiympäristössä meidän mielestä hyvinkin houkutteleva tällä hetkellä. No tietysti aina mehevä osinkotuoton kylkeenähän tulee riskejä, niin mitkä sun mielestä on keskeisiä riskejä, jotka sijoittajan kannattaa huomioida tässä yhtiössä? No ehkä ne, jos kolme keskeisintä otetaan, niin siis yleistaloudelliseen tilanteeseen ja kiinteistömarkkinoihin liittyvät riskit. Et esimerkiksi jos no, korkotason muutokset ja sijoittajien niin tuottovaatimusten muutokset niin heijastuu yhtiön kiinteistöomistusten arvoon. Sitten totta kai talouskehitys ja työllisyyskehitys heijastuu kiinteistöjen käyttöasteisiin ja sitä kautta niin kuin, kiinteistöjen nettotuottotasoihin. Sitten näiden yleisten riskien lisäksi niin jonkinlainen riski on meidän mielestä meidän diluutioriski. Eli yhtiö on kyennyt operatiivista tulosta kasvattamaan historiassa vahvasti, mutta sitten jos katsotaan niin siis, niin kuin osakekohtaisia tunnuslukuja, niin siis yhtiö on historiassa tehnyt osakeanteja, näillä on ollut diluutoiva vaikutus niin kuin osakekohtaisiin tunnuslukuihin. Et siis, toi on niin kuin seikka, mikä on sijoittajan meidän mielestä hyvä tiedostaa. Toki noiden osakekohtaisten niin kuin tunnuslukujen kehityskin on ollut niin kuin pidemmällä aikavälillä niin nousujohtaisesta ja mallikasta, mutta siis näillä osakeanneilla esimerkiksi on ollut diluutoiva vaikutus. Ja
jos katsotaan eteenpäin, niin yhtiöllä on, niin kuin johtoryhmällä on 780 000 osakkeen optio-ohjelma, josta merkittävä osa on toimitusjohtajan optio-ohjelma. Ja kun otetaan huomioon, että siis IHOlla on tällä hetkellä ulkona noin 6 miljoonaa osaketta, niin tällainen optio-ohjelma, mikäli tämä toteutuisi tuolla vuonna 2024-2025, niin tällä voisi olla merkittävä diluutiovaikutus noihin osakekohtaisiin tunnuslukuihin. Sitten näiden kahden riskin lisäksi, niin ehkä sitten tämä kolmas riski liittyy näihin mittaviin kiinteistökehityshankkeisiin. Esimerkiksi tuo Kukkulan kiinteistökehityshanke on niin kuin koko luokeltaan, siis no, me ollaan karkeasti niin kuin työluvussa laskettu, että se aluekehityshanke mahdollistaa tuommoista niin kuin 200 miljoonaa euroa rakennushankkeiden toteuttamisen. Että siis tällaisiin isoihin aluekehityshankkeisiin, niin no, totta kai nämä tarjoaa yhtiölle niin kuin kasvunäkymiä niin kuin pidemmälle aikavälille, mutta siis tällaisiin liittyy tällaiset niin kuin projektiriskit ja kehityshankeriskit. Ja nämä on myös niin kuin sijoittajan hyvä huomioida, kun sijoituspäätöstä pohtii. Kiitos Matias näistä kattavista vastauksista. Ja käykää toki lukea itse laaja raporttia. No, seuraa investorshouse.inderes.fi, jos yhtiö teidän mieleenne sopii. Tässä vaiheessa kaikille kivaa kesäaloittelua. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.